Terve kaikille ja tervetuloa tänne Aukometsään. Ja tässä on vähän ohjaamo vaihtunut, eli olen tässä Elkin kanssa ajamassa ja minun oma Buffalo on tällä hetkellä huollossa, sillä meni toi kouran reaktiotanko poikki, niin sit siellä on jotain sermihitsausta, pikku hommaa siis, mutta se on tällä hetkellä siellä hallissa ja minä olen täällä ajamassa sitten kahta vuoroa, eli kohta tulee saapuu iltavuoron kaveri tänne. Yksi nuori mies, joka on aloittanut tätä hommaa puoli vuotta sitten ja meillä tässä sujuu ihan hyvin. Tässä on vähän semmonen haastava maasto, eli ei ole tassainen, eli jotenkin se edellinen paikka oli niin jyrkä, mutta tää on myös semmonen pikku jyrkä. Ei se nyt niin kauhulta näyttää, mutta sitten kun tää kone on vielä kevyt ja tavallaan varovainen kun ajaa. Mä en oo tosiaan tätä konetta olen kerran ajanut. Tää on joku 3 vuotta vanha Elk. Eli ihan uusi sanotusti, mutta en oo ajanut hirveästi tämän kanssa. Olen ajanut sillä vanhalla Elkillä, sillä olen aika paljon, mutta nyt on tää viikko tässä ja ihan sanotusti ihan mukavalta tuntuu ajaa tällainen koneise. Tuossa on vähän semmonen, että toi jatko toimii automaattisesti, eli säädetty silleen. Ja joo, tossa on vähän tais paistaa aurinkopaini. Tässä on mukavat pinot tässä vieressä ja pitäis katsoa toi kelloaika. Kerkeenkö mä, jos saisin tästä otettu täyskuorma. No, mutta mä meinasin lähteä tonne ihan mistä äsken lopetin, kun kävin siellä hakemassa kuorma. Ainakin saisin järjestyksessä sitten tyhjäksi ne ja kesken. Niin. Joo, tossa on tämä kohta on aika semmonen jyrkä, niin kuin voi huomata, että se vähän luistaa alas ja ei nyt kun mä tulen ihan täyden kuorman kanssa, mä ajan vähän tänne ja vekslaan sitten takaisin ja no homma jeesas, jos mä laitaisin tonne kiven alle jotain kuittuja, sit se menisi tasaisesti, mutta en mä nyt tehnyt silleen. Voisin sitten kertoa tuolle nuorelle kaverille tai sitten voin, kun tulen takaisin, voin nostaa sinne joku kuittupino sitten. Joo, tässä on myös motomies tekee hommia Scorpion King kanssa. Ja meillä on nyt ihan mukava aurinkoinen päivä. Paras saa tekemään tätä hommaa. Joo, sitä edellisestä mettästä, missä oli se jyrkä paikka, eli rinne ja kaikkea. Mä selvisin. Joo, sain sen kaikki puut sieltä pois ja homma on kunnossa. Ja nyt tällä hetkellä olen täällä ihan kiva auko on, mutta vaan
epätasainen maasto, sanotusti ihan kivikkoa tässä. Eli ei kauan, tässä on niinku meriranta, niin aina kun on lähellä toi meriranta, niin sitten kivikko on enemmän. Joo, tossa mä äsken olin ja lopetin, niin voisin täältä ottaa täyskuorma ja sit pitää katsoa silleen, että otan tyvet tänne sermi vasten, kun toi mun pino vähän menee alas ja nyt kun tiedetään, että tuki on aika liukas näin kesällä, kun on lämmin sää, se kuori kuortuu, lähtee joo, tossa on motomies näkyy. Jos se on tossa rajalla, sillä ei oo paljon varmaan. En tiedä jatkuuks toi leimikko vai onko siinä pitäisi olla joku raja sitten tulee vastaan. Varmasti se tulee nyt takaisin. Uskoisin niin. En tiedä meneekö se minne suuntaan. Joo. Mä ajattelen, jos se tulossa tänne, niin että se menee muun edelle, mutta ei näköjään mene. Varmasti se menee tonne alas. Ottaa muutama puuta sitten kyytiin ja tosiaan tää on ihan kiva. Tää on meidän elkkii tässä ja hyvin nätisti on noin säädöt. Eli Miika tietää kun jos se välillä katsoo näitä videoita, niin työkaveri, joka ajaa sitä Komatsua, mikä mä olen aikoinaan kokeillut silloin joskus ajamaan. Komatsua se ajaa, mutta sitten hän on ajanut täällä koneella myös ja tehnyt itsenään säädöt. Ja joo, täytyy sanoa, että silloin kun mä tulin tänne ajamaan tänne Elkille, siis mä kokeilin joku muu saatto tossa. Mut sit se oli ihan, en mä osannut hallita sitten. Nyt kun mä valitsin ton Miikan, mutta en mä viitti tänne tehdä oma saatto, kun mä silloin taloin ajelen näillä koneilla, niin ja nyt kun Buffalo on huollossa, mä joudun ajaa tässä nyt. Joo, vielä on hakuksissa toi, kato kun tässä toimii tää jatko itsestään. Se on vaan minulle uutta, niin kun en ole aikaisemmin ajanut semmosella koneella, vaikka olen kerran kokeillut ja ei silloin ollut päällä toi Active Crane, vai mikä sen nimi. Mutta minusta täällä aukolla tää on niinku ihan jees, mutta tuolla harvennuksella se vähän tuotti ongelmia, joten mä poistin sen käytöstä, niin mä tykkään käyttää ihan manuaalisesti kaikkea. Eli olen ihan perus. En tykkää elektroniikasta ja kaikesta automatiikasta, kun se välillä toimii, välillä ei toimi, välillä tempuilee, niin sit mitä enemmän elektroniikka, sitä enemmän ongelmia, vai miten se sanotaan. Äsken myös Danikki otti yhteyttä, hän oli jossain tekemässä moton kanssa hommia, eli joo, kovasti on nyt kohta on juhannus ensi viikolla, varmaan juu, ensi viikolla ja sitten monet jää lomalle ja mä päätin, että mä menen vähän myöhempiin lomalle, eli nyt mä olen
tän kesä täällä, ainakin alkukesä. Tai siis keskikesällä mä lähden lomille, eli elokuussa palaan sitten takaisin. Ja tarkoitus on lähteä sinne kotimaahan. Nyt olen päättänyt ja tuossa valmistelen mun omaa autoa, eli olen vaihtanut sinne vesipumpuun ja nyt on seuraavaksi jarrupalat ja levyt taakse, ei eteen, ei tarvii, siellä on ihan ok. Ja sitten sytytystulpat ja kaikki nämä perushuollot, niin kuin sanotusti pitää tehdä ennen kuin lähtee tuolle pitkälle matkalle, kun kuitenkin minulla on 2400 kilometriä sinne. Joo, siellä täällä no olisi toki kivaa, jos olisin päässyt nyt lähteä, mutta siellä on mun porukat, eli äiti, isä ja sitten pikkuveli ja sen perhe ovat nyt parhaillaan tuolla lomalla Kroatiassa ja tällä hetkellä plus 33 astetta ja tosiaan tuolta Helsingistä pääsee suoraan lennolla, mitä se sanoo, että 2 lipua 120 € menopaluu, ei ole paha, ja sitten Ryanair ja suoraan lennolla pääsee ja myös pääsee Splittiin tuolla Norwegian lennolla. Ei sielläkään paha hinta ole tuolle lipulle, että jonkun verran on, pikkuveli sanoi, että jonkun verran on noin hinnat on pikkusen noussut, eli ruokaa ja siellä rannassa ja no tietysti se on turistialuetta, niin pikkusen maksaa enemmän. Niin. Joo, tosiaan tarkoitus on sitten sinne mennä, niin katsotaan. Vielä ei ole aika siihen, eli vielä pitäisi duunia tehdä, eli ainakin kuukauden vielä, että mikäs siinä. Joo, ja nyt tulee pitkästä aikaa sille, että mä olen täällä kesäkuun loppuun ja melkein puolessa välissä tuohon heinäkuuta, niin no, kiva. Niin tällä kertaa en pääse Kotkan meripäiville, vaikka olisin halunnut mennä. Okei, katsotaan. Mitä on kello? Kello on kohta 2. No, ei se mitään. Okei, ei ole varasto pitkä matka, ei ole joku 400 metriä on sinne varmaan. Noin. Vähän sen on hakuksissa tää mun nosturisäädöt. Tai ei oo niin hakuksissa kun ne on Miikan. Mutta täytyy sanoa ihan hyvät tasaisesti. Piti vähän alussa tottua tähän, mutta tää on ihan täydellinen kyllä. Täydellinen säätö ja rauhallinen. Ja siellä Buffalossa mä tiedän, siellä on ihan hyvät säätöt. Mutta sanotaan näin, että kiva on välillä tehdä tällainen video täältä ihan eri konemallista. Eli olen vähän huomannut, että tää Elk on pikkusen tuskissa, jos on ylämäki tai joku ja sitten täyskuormassa tai ei meinaa niinku lähteä sitten nousemaan, niin se on vähän pikkusen teho. Tasaisella tää on ihan kyllä tää jaksaa nostaa ihan siinä. Eli pikkusen on haastava, jos on joku jyrkä paikka ja jos meinaat nostaa tän kanssa kyytiin, niin kyllä sit pikkusen on haastava kyllä. Niin kuin huomaatte, hetkessä tapahtuu 10 minuutissa kaikki, eli 10 minuuttia tässä. Noin, ja sitten ai että miten mukavaa ja kaunis päivä kyllä, täytyy sanoa. Ei mitään, tää on ihan
kiva tehdä, kun aurinko paistaa suoraan tänne ohjaamoon. Ja mulla on jo sortsi housut ja sitten T-paitaa, eli mä aina tulin, vaikka oli sateinen tuossa eilen ja toissapäivänä, silti mä tulin tänne aamulla herää joskus 4 jälkeen ja sitten lähden tänne liikkeelle, kun tässä on pitkä matka tänne, missä mä nyt tällä hetkellä on. Niin joo, katsotaan vielä se, mistä mä äsken sanoin, että tarvii laittaa noita puita tonne, jos meinaa. Joo, ja sitten taas pitää olla varovainen, taas kerran muistuttaa. Tällaisissa paikoissa ei saa laittaa sermin yli puita, ja varsinkin nyt kun on tää mäntytukki, niin koska tuolla on alamäki, niin se voi tulla saman tien tänne ohjaamoon ja tulee vahinkoja. Joten tehdään sille, että laitetaan pikkusen tänne sivuun ja sitten noin, ja enempää ei tarvii tänne kyytiin. Aha. Noin. Okei. No se riittää. Lähdetään tonne vaihtaa sitten työvuoro vaihtuu, mutta katsotaan sitten tämä meidän paikkaa, niin katsotaan, jos mä pikkusen nousen tonne ja sitten lasken noita puita alas. Joo, tässä on aika kiva tällainen tabletti, mikä näyttää sitten tää karttaa tältä päin, kun okei, katsotaas nyt. Niin mä meinasin laittaa tänne puita, eli laittaa täällä on tällainen aika pudotus tossa. Ja nyt jos mä laitan tänne vähän sen näitä kuituja, niin sitten mä voin ajaa suoraan tonne, kääntyy sitten oikein päin. Niin katsotaas. Noin. Pikkusen vaan tasoittaa tossa. Otetaan lisää näitä täältä ja eli näin voitte tehdä aina, jos teillä tulee joku este ja kivikko tai jotain, niin puita vaan sinne eteen, tai jotain kolmosia eli lahoja, jos niitä on. Jos ei ole, niin saa käyttää näitä kuituja, mäntykuituja tietysti. Uusi kuitu, sitä ei saa laittaa. Tai sitten jos poikkeava tilanne, jossa on niinku pakko laittaa, niin silloin, mutta muuten ei tarvi laittaa kyllä. Että
Tää pitäisi vähän niinku tasoittaa tää meidän alastulo. Siinä on pikkusen vaara aina, että se menee pikkusen poikki, mutta katsotaan nyt miten se onnistuu. Kun mä äsken sanoin, että se on pikkusen onnistuu tai sitten ei onnistu. Pikkusen on sanotusti pikkusen on haastava kyllä, mutta katsotaan onniks tää miten. Hyvin tai jeessä, joo. Mutta se edelleenkaan ei voi käyttää vähän sen koura tolle. No aika hyvin se tulee, hyvä. No, mutta mä varoitan ton nuoren miehen. Kerron hänelle mistä on kysymys, hän voi sitten korjaa tän sitten. Ja sit mennään tonne kohti varastooni. Oho. Onks täällä jotain mikä ei kuulu Joo, tää on tällainen. Mä en tykkää tästä yhtään näistä maasta, kun tää on muutenkin, tää ottaa pohjaa ja sit täällä on joku kanto, sit on joku kivi, sit kaikki on niinku kaikki esteitä. Mutta ei se. Nyt huomaatte, homma sujuu jopa pienemmällä koneella, et ei aina tarvi olla iso ja vahvaa. No niin. Kivat pinkat on tässä, niin pääsee sitten iltavuoro hakee sitten. Katsotaan mitä se saa ajettua, kun tuolla on nyt jonkun verran mäntytukia on aika täynnä varasto, niin se voi olla, että hän ajaa sitten noita kuituja. Siinä on, pitää niitäkin ajaa nopsasti. Joo, ei siinä mitään. Hyvää keskiviikkoa teille kaikille ja katsotaan joku toinen kerta uudelleen mikä tilanne. Ei muuta kuin aurinkoista ja mukavaa päivää kaikille. Moi moi!